Tämä ilmainen sivusto on sitä varten, että voisit tarkistaa, että 3D-tiedostosi ovat ehjiä, ja jos ei, ne korjataan. Ladataan ensin tiedosto, eli STL-tiedosto, jonka tallensin Blenderistä. Ja haen sen omalle koneelle. Cura on ohjelmisto, joka muuttaa STL-tiedoston ohjelmointikieleksi, joka ohjaa itse tulostinta. Tänne haetaan korjattu 3D-malli. Tästä näen, kuinka kauan tulostaminen kestää. Ja näemme myöskin tästä, miten tämä onttous vaikuttaa tulostuslangan menekkiin. Kun tämä on valmista, voin tallentaa tiedoston, jonka siirrän SD-muistikortille, ja sen jälkeen Ultimaker-tulostin hoitaa loput.